Terve! Mä oon Jalo Peino, tervetuloa. Ja mä laitoin Facebookiin, että laitakaa mulle jotain kysymyksiä, mutta sieltä ei ehkä teiltä tullut mitään, mutta muilta kavereilta tuli, mun serkulta tuli, se muuta tällaista. Eikä mennä! Jos aiot hankkia auton, minkä auton aiot hankkia? Mä aion hankkia ehkä Mersun. Sellainen niinku... Tuolla on yksi Volkswagen, jos näette. Ton värinen Mersu. Sellainen. Niin, saattaa olla ehkä sellainen. Meillä on kissa vai koira? Jesus Christ, tää on vähän vaikee. Mulla itselläni on 2 kissaa. Ei kyllä ruokin, niin mun äiti hoitaa sen ruokinnan, mutta... Oh my god, Jesus. Kissa, mä voin perustella tän. Nimittäin kun koira... Kuvaan YouTubeen videota. What up, bitch? Niin, koiralle täytyy aina tehdä se oma häkki sinne ulos. Jossa niinku... Tai no, se aitaus sinne ulos, jonne se voi niinku rauhassa paskoa. Toisin kuin kissa, joka niinku tuntee reviirinsä, pystyy olemaan siellä niinku ulkona. Ja jos se haluaa, niin tulee sisälle. Niin tälleen. Mutta kyllä se sen takia kissa. Oletko rakastunut kautta ihastunut johonkin? Oi jokolista, mä oon niin vältellyt tätä kysymystä. Yrittänyt vältellä nyt muutaman vuoden, koska siis mun kaverit siis tietää, mä olen ihastunut. Oikeastaan voisin sanoa suoraan, että rakastunut yhteen meidän luokkalaisen tyttöön. Mutta mä olen niin helvetin säälittävä! Itse huomaan sen mun YouTube-videoissa. Kaikki nää mun ääni, mun ulkonäkö, kaikki. Siis vaan niinku mieli hypätä kaivoon ja tappaa, että niin kaikki olisi iloisia. Joo. Oletko Donald Trumpin kannattaja? En. Oletko Donald Trumpin lapsi? Oh Jesus! Joo.